Ja siis, jos te kuulet kokonaan, niin hei, se on jännää taas. Ja siis tääkin video on kuvattu eilen. Tai oikeastaan mä en oo ihan varma. Tänään mutta eilen, mutta kuitenkin on kuvattu perjantai-iltana. Joo, ja nyt mä tosiaan en tiedä vielä mitä mä piilan, mutta kuitenkin. Joo. No. Mä piirrän veitsen. Joo, nyt mä piirrän taas hienon veitsen. Tilatkaa mun kanava sitten. Jouko. Jos mä tolkotan tästä liikaa, niin pistäkää kommentteihin, että mä tolkotan liikaa. Ja mä pystän keinon, että saatte tilastolkotuksen loppumaan. Se on muuten tässä nytkin. Tää tilaa tässä. Moni muukin tilaa se. Sitten kun on parikymmentä tilaajaa, niin ehkä sit mä en enää toukota sille niin paljon. Ne verinen veitsi. Tulee tästä. Jos te tykkäätte hirveästi katsoa, kun joku piiltää, ja teidän on hankalaa löytää mielestänne sellaista tupaajaa, joka piiltää koko ajan, niin voitte suosittua tupaajaa piiltämään, niin tässä on piiltämistä. Älkää ottakaa suosittua ja älkää ottakaa tupaajaa piiltämään, jotka eivät tykkää piiltää, jotka eivät piilä millään videolla, vaan jatkaa mun kanavani. Ja pistäkää kysymyksiä, niin mä vastailen niihin. Mä en oo WhatsAppissa enkä Twitterissä sitten. Mä en oo Facebookissa, WhatsAppissa. Mä en oo Facebookissa, en oo WhatsAppissa, enkä oo Twitterissä. Aika velinen veitsi tuli. Siis ihan hirvittävä velinen veitsi. Ja jotta tää video ei jäisi lyhyeksi, koska mä sain veitsin valmiiksi. Niin, sitten. Miksi mä käännän tää ja piirrän jotakin muuta? Tai oikeastaan. No, ja siis. Nyt kuitenkin. Vähän ilmestyy vähän ajan päästä. Tässä on kohta sellainen hieno mainos. En mä otan pois sitten sen ja me saa. Tuossa mainoksesta tulee äkkinä pikku taas ja mun piti vaihtaa sivua, koska pitää niin kuin siis tällainen olla. Mut siis kuitenkin. Piilustuskisa. Tehkää piilustusvideoita, josta piirrätte lintakuvan. Toi on nopea huutosuompelissa, koska jotenkin. Mut siis kuitenkin piilustuskisa. Ja sit laittakaa sen piilustuskisa. Tehkää video YouTubeen piilustuskisa video, että ja laittakaa siihen, että siis laittakaa se video nimessä, että Tianan piilustuskisa ja sitten laittakaa sen jälkeen omat nimenne. Vaikka leikitään, että mun nimi olisi vaikka Iida, niin ne kirjoittaa sinne näin. Piste Iida. Mä kirjoittaisin tällä lailla sen. Janna. No siis tossa oli sitten vanka kysymässä, mutta kuitenkin. Tykätkää videoa, tilatkaa kanava, kertokaa muille, tilatkaa Johannan kanava. Loppu.